Mä nimittäin valmiiksi hirvitti, että miten mä ehdin tämän BCG-asian käydä läpi 15 minuutissa, mutta yritetään. Eli Suomen rokotusohjelmassa on ollut BCG-rokote 40-luvulta lähtien, ja se on annettu kattavasti kaikille vastasyntyneille noin 2 vuorokauden iässä. Rokotuskattavuus on ollut oikein hyvä. Ja nyt tässä ajan saatossa on tuberkuloosin ilmaantuvuus Suomessa on laskenut huomattavasti, ja tällähän ei ole mitään tekemistä rokotuksen kanssa. Että mehän annetaan se rokotus nimenomaan suojaamaan niitä pieniä lapsia vakavilta tautimuodolta. Eli sen BCG-rokote ei vaikuta mitenkään epidemiologiaan, vaan se annetaan sille lapselle, jotta tämä yksi yksilö säästyisi vakavalta taudilta, kenties vammautumiselta tai kuolemalta, jos hän saisi tartunnan. Ja nyt sitten, kun tuberkuloosin insidenssi laskee tarpeeksi alas, niin näillä lapsillahan ei ole sellaista riskiä, että he saisivat tartunnan, jolloin voidaan kyseenalaistaa, että kannattaako tätä rokotetta enää edes jatkaa. Ja se, mikä taas sitten on tärkeää, jos me halutaan epidemiologisesti vaikuttaa siihen tuberkuloosin ilmaantuvuuteen, niin sehän on se, että meillä on tämmöinen toimiva tuberkuloosin torjuntaohjelma. Eli me löydetään, eli meidän täytyy etsiä tuberkuloosia sairastavat tai tuberkuloosia tartuttavat ihmiset, hoidettava ne ja sitten jäljitettävä ne, jotka ovat saaneet tartunnan heiltä. Vaan sillä lailla me saadaan niin kuin pidettyä se tauti kurissa, että se ei ole tämä rokotus. Ja nyt sitten kun tätä tuberkuloosin ilmaantuvuutta katsoo Suomessa, niin tämmöinen tuberkuloosiunionin työryhmä on arvioinut, että nämä kriteerit, joilla voi katsoa, että tuberkuloosin rokottaminen kattavasti kaikille on turhaa, niin näitä tapauksia, näitä tartuttavia tubitapauksia, niiden insidenssi pitäisi olla alle 5/100 000, meningiittejä pitäisi olla alle 1 ja keskimääräisen riskin alle 0,1%. Suomessa nämä kriteerit katsottiin täyttyneen jo tuolla 1998. Ja sen jälkeen on niin kuin valmisteltu sitä, että, eli viime vuosituhannen puolella valmisteltu sitä, että Suomessa lopetettaisiin ne kattavat rokotukset. Jos mä nyt kerron vielä tästä itse rokotteesta pari sanaa, niin tämähän on tuommoisesta naudan mykobakteerista kehitetty kanta. Ja tässä on nämä kaksi herraa, jotka sen on tehneet. Ja tämä on saanut nimensä ihan näiden miesten nimien mukaan. Ja tämä on heikennetty kanta ja se keitettiin Pariisissa viime vuosituhannen alussa. Ja sitten kun nämä kannat levisi muualle, niin niitä säilytettiin, kasvatettiin jossain. Ne kaikki kehitty vähän erilaisiksi. Ja vasta 1961 niin tällä lyofilisoitiin, eli kylmäkuivattiin ensimmäinen kanta ja pystyttiin sillä lailla säilymään. Eli meillä on niin oikeastaan monta eri rokotetta seikkaillut täällä pitkin maailmaa, jotka on niin kuin, tavallaan siis se, kuinka hyvin ne on tainnutettu vaihtelee ja niiden varmaan ja antama suojakin vaihtelee. Ja tämä on nyt helmikuussa tulleesta Lääkärilehden artikkelista. Tässä on reffiä, mutta mä reffaan tässä myöhemmin samaa juttua. Tässä on tämmöinen hauskaasti esitetty sukupuu. Ja siis aluksi on ollut joku esi-isä ja sieltä on lähtenyt tämä meidän tuberkuloosibakteeri, joka aiheuttaa tautia meille. Ja sitten on lehmätuberkuloosi ja siitä tämä on johdettu. Ja nämä, jotka on täällä punaisella näkyvissä, niin ne on niin kuin ne kannat, jotka meillä tällä hetkellä maailmalla on käytössä. Meillä on venäläinen, japanilainen ja tanskalainen rokotekanta. Ja tätä tanskalaista rokotekantaa käyttää käytännössä kaikki Euroopan maat melkein, varsinkin Länsi-Euroopan maat. Venäjällä on oma kanta ja Puolassa mun mielestä siitä venäläisestä johdettu kanta. Ja eli tätä SSI:n tanskalaista kantaa käytetään laajasti, sitä käytetään myös Etelä-Afrikassa. Ja tästä rokotteesta on nyt tällä hetkellä pulaa. Siis tämä Tanska ei pysty sitä enää tuottamaan. Ja tämä on itse asiassa maailmanlaajuinen ongelma. Ja BCG-rokotteiden saatavuus on oikeastaan tällä hetkellä aika huono. Et tavallaan kun Etelä-Afrikkakin sitä käyttää, niin tulee tällainen suomalaiselle vähän ihan niin kuin morkkis, että mitäs me täällä sitä annetaan, kun siellä niin kuin sitten huutava pula, kun niillä on hirveästi tautia ja hirveästi resistenttejä kantoja ja hirveästi lapsia, jotka sairastuu vakaviin tautimuotoihin. No meillä on aikanaan ollut käytössä Suomessa, joskus aikoinaan oli ruotsalainen kanta, mutta sitten vuodesta 1979-2002 oli tämmöinen Glaxon kanta, jota me kutsuttiin Evansiksi. Näillä on kaikilla vielä, että asia olisi mahdollisimman sotkunen, niin monta nimeä. Ja tämä vedettiin pois markkinoilta tuolloin, niin siitä jouduttiin luopumaan ja me sitten siirryttiin silloin tuohon tanskalaiseen kantaan. Ja sitten kun siihen tanskalaiseen kantaan siirryttiin, niin meillähän kävi niin, että me rupesi tulla aika paljon tämmöisiä rokotuksen seurauksena. Se annettiin silloin vasempaan kankkuun, niin tällaisia
imusolmuketulehduksia, haittailmoitukset lisääntyi, siellä oli myös tämmöisiä luutulehduksia jonkin verran. Ja kun samanaikaisesti sitten käytiin sitä keskustelua, että siirryttäisikö kaikkien rokottamisesta vaan riskiryhmien rokottamiseen, niin tämä tietysti tämä keskustelu sai vauhtia tästä haittojen lisääntymisestä. Ja se ajatus oli, että tämä tehtäisiin kontrolloidusti tämä muutos, ja me odotettiin sitä, että meillä on tämä valtakunnallinen tuberkuloosin torjuntaohjelma, jotta niin kuin päästäisiin siirtymään vaan niihin riskiryhmien rokotuksiin. Tämä itse asiassa tuli ulos lokakuussa 2006, tämä tuberkuloosiohjelma, ja sitä oli työstetty paljon, ja tämä oli ihan suunniteltu juttu, mutta sitten tietysti ruvettiin miettimään myös näitä haittoja, niinpä tämä sitten vähän nopeutetusti ajettiin läpi tämä, että me siirryttiin silloin 2006 rokottamaan vaan ne lapset, joilla on lisääntynyt riski saada tuberkuloositartunta. Ja nyt sitten, kun mä olen lastenlääkäri, niin tässä ei voi, mä haluan hirveästi korostaa sitä, että ne, joille katsotaan tuberkuloosin rokote aiheelliseksi, niin se on oikeasti aiheellinen niille. Ne on edelleen niitä lapsia, joilla on lisääntynyt riski saada tartunta, ja ne on edelleen niitä lapsia, jotka sairastuessaan voi saada vakavia tautimuotoja, ja se meidän pitää estää. Ja tämä on suoraan THL:n sivulta, eli se rokote annetaan niille, joiden perheessä jollakin on ollut tuberkuloosi, tai on, ja niille, jotka tulee semmoisesta maasta, joiden vanhemmat on semmoisesta maasta, missä insidenssi on suuri. Ja sen lisäksi ihmiset, jos muuttaa johonkin maahan, missä on korkea insidenssi, niin sitten pitää rokottaa lapset, kaikki alle 7-vuotiaat lapset, ennen kuin muutetaan sinne. Ja näistä maistahan löytyy luettelo THL:n sivulta, mutta kategorisesti ottaen niin Aasian maat ja Saharan eteläpuolisen Afrikan maat on kaikki korkean insidenssin maita. Eli jos perhe lähtee sapatti vapaalle yhdeksi kevätkaudeksi Taimaaseen, niin kuin aina välillä tulee, niin perheen lapset pitää rokottaa ennen kuin sinne lähdetään. Ja missä tämä rokottaminen tapahtuu, niin ne, jotka tiettävästi on riskiryhmään kuuluvia lapsia, niin ne pitää rokottaa synnytyslaitoksella. Neuvolan pitää tunnistaa ne perheet, joissa on sellaiset perheet, joiden lapset tarvitsevat tämän rokotteen. Jos on Somaliasta kotoisin, niin se tulee aika automaattisesti synnytyssairaalassakin, mutta esimerkiksi venäjänkieliselle ei aina jotenkin huomata laittaa. Et monesti tulee meille lähetteellä sellaisia, jotka on venäläinen perhe ja ne on lähdössä Venäjälle 8 kuukaudeksi. Meille tulee lähete, että tälle lapsille pitäisi antaa rokote, tai siis vanhemmat on Venäjältä kotoisin. Mutta ei niillä ole kukaan antanut sitä rokotetta silloin synnytyssairaalassa syystä, jota on vaikea ymmärtää. Että tämmöisiä stipluja tulee aina välillä. Sitten jos se on tosiaan jo isompi lapsi, niin siitä täytyy tehdä lähete. Jokaisessa kunnassa on sovittu se protokolla, että minne ne missäkin tilanteessa lähetetään. Näille lapsillehan pitää tehdä ensin tuberkuloositesti, koska meidän pitää varmistaa, että ne ei ole saanut tartuta ennen kuin se rokote annetaan. Eli kaikki alle 6 kuukauden ikäiset, joista ei ole sellaista tietoa, että ne olisi altistunut tuberkuloosille, ne vaan rokotetaan. Meillä Helsingissä ne menee kätilöopistolle tähän asti. Sitten jos ne on vanhempia, ne tulee meille lastenklinikalle, infektiopoliklinikalle, missä meidän pitää ensin tehdä niille tuberkuliinikoe tai tämä IGRA, joka on niinku periaatteessa sama asia, mutta koeputkessa katsotaan, että miten tuottaa tiettyjä välittäjäaineita, interferoneja, mikä kertoo siitä, että on kohdannut tuberkuloosibasillin ihan samalla lailla kuin se ihotesti. Ja sitten jos on esimerkiksi adoptiolapsi tai maahanmuuttaja, niin jos on selvä arpi, niin silloin voidaan luottaa siihen, että hän on saanut rokotuksen, tai jos hänellä on sellainen todistus, missä selkeästi näkee, että hän on saanut. Et jos on selvästi dokumentoitu, niin ei tarvitse rokottaa. Ja nyt, paitsi että meillä on pulaa siitä BCG-rokotteesta, niin itse asiassa myös tämä PPD, tämä Purified Protein Derivative, jota käytetään siinä manttuutestissä, niin sekin on vähissä ja loppumassa maailmalta. Että varmaan tähän IGRA-testiin siirrytään enemmän, tai siitäkin on pulaa. Plus, että se on niin kun se tulee tutummaksi, niin se on logistisesti tietysti helpompi tehdä, koska siinä kuitenkin potilas menee vaan laboratorioon, kun tuossa manttuutestissä hän täytyy ensin tulla maanantaina hoitajalle, että hoitaja tekee sen, ja sitten pitää tulla uudestaan takaisin, että se luetaan 3 päivää myöhemmin. Ja tämä on tietysti just se ongelma, mistä äskenkin oli puhetta, että kun perhe päättää lähteä matkalle 8 kuukaudeksi Taimaaseen tai takaisin vanhempien kotimaahan, niin meille tulee sellaisia lähetteitä, että
tarvitsee rokotuksia, ja sitten kun sitä rupeaa miettimään, että no, laittakaa se sinne 2 viikon päähän, missä on ensimmäinen tyhjä aika, niin hoitajat soittaa mulle takaisin ja sanoo, että mut kun on lähdössä ensi perjantaina. Että mä saan perjantaina lähetteet, joku on lähdössä seuraavana perjantaina, ja sitten se pitäisi saada maanantaina sinne maantutettavaksi ja torstaina rokotettavaksi, että ehtisi just ennen lentokoneeseen menot. Mä oon siis rokottanut näitä lapsia samana päivänä, kun ne menee lentokoneeseen, ja joskus niin kuin lukenut sen manttuun 2 päivän päästä ja niin edelleen. Että siis se on hassua, miten asiat jää joskus viime tinkaan. Vähän musta niin kuin tuo raha-asiakin, että jos on varaa ostaa lentolippu jonnekin, niin kyllähän se rokotusten ottaminen on aika halpa tuommoinen sairausvakuutus. No niin, ja sitten samaan, mehän pistettiin se tosiaan vasempaan reiteen, niin samaan aikaan kun tämä rokotusohjelma muuttui, niin se pistospaikka muutettiin tänne vasempaan käteen. Ja se on juuri sen takia, että se on tärkeää etsiä sitä arpea. Ja se ei aina ole kyllä täällä, että jostain syystä nyt perussa ne tuntuu rokottavan oikeaan käteen, että eihän me voida määrätä koko maailmaa. No, nyt se asia, mikä tässä on erityisen tärkeä on, että ne lapset, jotka on altistunut tuberkuloosille, tavalliset suomalaiset, niin eivät ole enää rokotettuja. Eli meillä ei ole yhtään varaa lipsua tästä, että me todellakin löydetään kaikki ne lapset, jotka on altistunut. Eli tämä tuberkuloosin torjuntaohjelma ja sen jatkuva päivittäminen on äärettömän tärkeää. No sitten toinen kysymys on, että mitä kysyttiin jo etukäteen, että onko nämä rokotukset lisääntynyt, jotka annetaan vastasyntyneisyyskäyden jälkeen, niin onhan ne nyt lisääntynyt. Joka kerta, kun mä avaan meidän läheteboksin, niin siellä on vähintään kolme tällaista WC-kertaa. Joka viikko meillä näitä käy. Ja sitten tämä, mikä nyt on se nimenomaan ajankohtaista, mä oon tähän mennessä puhunut aiheella ajankohtaista tuberkuloosirokotteista lähinnä historiaa, niin nyt sitten tämän valmisteen saatavuusongelmien vuoksi, niin me ollaan siirrytty tuohon siihen japanilaiseen valmisteeseen. Ja mä soitin ennen kuin mä tulin tähän niin tuonne meille, niin meillä infektiovastaanotolla näille yli 7-vuotiaille ei ole vielä käytetty. Siellä on 32 ampullaa vielä tallessa sitä SSI-valmistetta, mutta niillä vastasyntyneille siellä synnytysosastolla ne käytetään jo tätä japanilaista valmistetta. Tästä tehostahan on sitten hieman hankala sanoa mitään, johtuen siitä, että tutkimuksia on tehty historian saatossa kaikilla mahdollisilla valmisteilla, ja nehän ei ole vertailukelpoisia. Sitten kysymys on siitä, mitä tutkit, tutkitko, miten se vaikuttaa keuhkotuberkuloosiin, tutkitko, miten se vaikuttaa lasten vakaviin muotoihin, että se on vähän semmoista mössöä sitten. Mutta teho on noin 80% useimmissa tutkimuksissa, ja se on aika hyvä näiden vastasyntyneiden vakavissa, niin kuin meningitissä ja miliaarituvissa. Ja olennaistahan tässä on, että se on ihan yhtä hyvä sille MDR-tuberkuloosille. Ja tämähän on niin kuin osa syy, miksi siinä niin kauheasti hidasteltiin siinä siirtymisessä, koska Venäjällä on korkea insidenssi, paljon resistenttiä tubia, ja myös Virossa on tosi paljon resistenttiä tubia. Et me lastenlääkärit vähän niin kuin haluttiin jarruttaa sitä riskiryhmien rokotuksiin siirtymistä. Ja kestosta on erilaisia arvioita, mutta kyllä se varmaan aika pitkä on jonkinasteinen kesto. Ja tosiaan ei suojaa väestöä, vaan se suojaa yksilöä. No tämä nyt hyppää yri, mutta siis semmoista tutkimusta, joka vertailisi eri kantoja, niin on tosi vähän. Tämä on tämmöinen laboratoriovastetta vertaileva tutkimus. Mä näytän tämän vaan siksi, että kun meillä on nämä 3 kantaa, jotka maailmalla on käytössä, tanskalainen, japanilainen ja venäläinen, niin tässä on niin kuin näitä lapsia, jotka on rokotettu, niin heidän soluja stimuloitu, niin näille tulee parempi vaste tälle japanilaiselle ja tanskalaiselle kannalle kuin sille venäläiselle. Tällä perusteella voidaan niin kuin olettaa, että ne olisi hieman parempia teholtaan. Se, että joku aiheuttaa enemmän haittavaikutuksia, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että se olisi niin kuin tehokkaampi. Me ei yksinkertaisesti tiedetä sitä asiaa. Sitten tämä Etelä-Afrikassa on vaihdettu niin kuin päinvastoin japanilaisesta kannasta siihen tanskalaiseen. Ei täällä hirveästi ole eroa näillä aikakausilla, jolloin on käytetty 2 eri valmistetta. Että meningiitti on ilmaantunut ihan sama väärä. Näitä yleistyneitä tauteja ehkä vähän vähemmän, mutta lukumäärät on pienet, tuskin merkityksellisiä. No, uutta rokotettahan on toivottu jo vuosia. Sellaista nyt ei välttämättä ole saatavissa. Toiset on sellaisia, että ne olisi kokonaan uusi rokote. Toiset on sellaisia, että BCG:n jälkeen annettaisiin toinen rokote, joka ikään kuin vahvistaisi sitä. Mutta niin tai näin, vaikka se rokote ei ole täydellinen, niin rokottamalla lapsia maailmalla me estetään kuitenkin melkein 30 000 tubimeningiittiä
ja melkein 12 000 miljardia tuberkuloosia vuodessa. Ja rahaakin säästyy. Kiitos. Minun nykyään 10-vuotias poikani, joka on niin kuin niitä viimeisiä, jotka sai tämän BCG-rokotteen yleisessä rokotusohjelmassa. Kiitoksia, Teija. Ollaan pikkusen aikataulusta myöhässä, mutta jos jollain on joku yksi ihan polttava kysymys BCG:stä, niin nyt on mahdollisuus se vielä Teijalle esittää. Hei, siitähän meidän piti mainita siitä uudesta rokotteesta. Se on kuulemma tämä japanilainen rokote on lasiampullissa, joka on johtanut siihen, että jotkut ajattelee, että se pitäisi sen takia ottaa jollain suodatetulla neulalla. Suodatin neulalla, mitä ei tietenkään pidä mennä tekemään, koska siihen suodattimeen jäisi silloin myös se itse vaikuttava aine. Jos joku kysyy teiltä, niin muistakaa, että rokotetta ei ikinä oteta kuin tavallisella. Kerava ja terveydenhoitaja, ja meillä on tulossa kiintiöpakolaisia Afganistanista, ja lapsia on siellä 8-20-vuotiaita aika monta. Ja mä ottaisin nyt nämä tuberkuloosiseulonna, niin otanko tooraksin, ikran vai molemmat näistä lapsistakin? Jos multa kysytään, niin molemmat. Siitä okay. On eri käytäntöjä eri maissa. Okei. Okay. Esimerkiksi Saksassa tehdään kaikille ikran, tekee vissiin suunnilleen aikuisillekin. Niin, että onko se aikuisillekin yhtä hyvä, kun mä ajattelin, että se on lapsille niin kuin kattavampi tai näyttää paremmin lapsten? Mä en oikeasti tiedä, onko se niin. Mä en ole käynyt sitä systemaattisesti läpi, mutta näin aina sanotaan, että se olisi parempi lapsilla. Siitähän on kauheasti käyty polemiikkia sen niin kuin tulkittavuudesta nimenomaan aikuispotilailla. Ja tässä on myös se oikeastaan taustalla se, että lapsille, että miksi IGRA toistaiseksi Suomessa suositellaan, vaan lapsille on se, että ajatellaan, että jos on IGRA-positiivinen, niin silloin annetaan myös latentin tuberkuloosin hoito. Ja sitten taas latentin tuberkuloosin hoitoa ei suositella yli 35-vuotiaille niistä lääkkeistä johtuvien haittavaikutusten vuoksi. Et tämän takia Suomessa ollaan toistaiseksi suositeltu IGRA vaan pääsääntöisesti alle 16-vuotiaille. Me ollaan päivittämässä tartunnanjäljitysohjeita ja todennäköisesti tullaan niissä uusissa ohjeissa IGRA-testausta suosittelemaan myös nuorille aikuisille, ainakin kantaväestön kuuluville, mutta tästä kuulette sitten myöhemmin lisää. Joo, mä otatin tuon Romaniasta tulleita perheeltä, niin kaikilta IGRAn ja lapsilta 12-vuotiaalta löytyi tämä latentti. Että ihan omin päin tein tämä. Kuten sanottu, niin eihän mitään tutkimusta pidä mennä ottamaan ihmisiltä ilman, että se johtaa johonkin. Että lapsilla sitä nimenomaan katsotaan siksi, että lapsilta hoidetaan latentti tubi. Aikuisillahan sitä ei hoideta. Tämänhetkisten ohjeiden mukaan alle 16-vuotiaalta. No niin, kiitoksia kaikille puhujille ja yleisölle tästä aamupäivän sessiosta.